Hyvät juhlavieraat, hyvät oppilaat ja opettajat. Lämmin kiitos kutsusta koulukeskus Sielan avajaisiin. En valitettavasti tällä kertaa päässyt paikalle, mutta toivotan teille oikein viihtyisää ja mukavaa juhlahetkeä. Uuden koulun avajaiset ovat aina juhlimisen paikka. Ja olen kuullut, että uusi koulukeskuksenne on erityislaatuinen niin arkkitehtonisten ratkaisujen kuin sijaintinsa osalta. Pääsette nauttimaan Juutanjoen mahtavista maisemista joka päivä. Uskon, että kauniimpaa kouluympäristöä on vaikea löytää. Inarin saamenkielinen nimi Siela voidaan kääntää suomeksi tarkoittavan vastasyntyneelle annettavaa syntymälahjaa, joka suojelee lasta. Nimen valintaa olitte perustelleet ajatuksella, lahja meidän lapsillemme, sitähän koulu on. Pidän nimeä erittäin onnistuneena ja osuvana. Inarin koulussanne järjestetään ainoana maailmassa perusopetus Inarin saameksi ja pohjoissaameksi esikoulusta 9. luokalle. Saamenkielinen opetus on yksi tärkeimmistä alkuperäiskansan tulevaisuuteen vaikuttavista tekijöistä, ja koulun merkitystä saamen kielten, kulttuurin ja saamelaisyhteisön tulevaisuudelle ei voi liikaa korostaa. Saamenkielisessä opetuksessa on tapahtunut myönteistä kehitystä, jota on todella tärkeää vahvistaa niin, että saamelaisten oikeus omaan kieleen ja kulttuuriin toteutuu varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle. Arvoisat kuulijat, hallituksessa uskomme vahvasti siihen, että Suomi on maa, jossa haluamme oppia jatkuvasti uutta ja jossa kouluttautuminen lisää hyvinvointia ja vahvistaa kestävää kasvua. Meistä jokaiselle taustasta, kielestä ja varallisuudesta riippumatta tulisi antaa mahdollisuus kouluttautua ja tavoitella unelmiaan. Yhdessä vahvistamme uskoa koulutukseen ja siihen, että meillä kaikilla on kyky oppia uutta, jos vain saamme mahdollisuuden. Tällä hallituskaudella panostamme lasten ja nuorten hyvään koulutukseen. Haluamme varmistaa, että kaikilla nuorilla on perustaidot, eli luku, kirjoitus ja laskutaito hallussa. Sen takia panostamme 200 miljoonaa euroa enemmän perusopetukseen vuodesta 2027 alkaen. Lisäämme 3 viikkotuntia alakoulun vuosiluokille äidinkielen ja matematiikan opetukseen. Näin annamme opettajille työrauhaa ja oppilaille mahdollisuuden oppia rauhallisemmassa tahdissa. Uudistamme myös oppimisen tuen. Opettajien hallinnollista työtä on vähennettävä ja meidän on varmistettava, että tukea tarvitsevat oppilaat myös saavat sen oikeaan aikaan ja oikealla tavalla. Vakiinnutamme myös niin sanotun tasa-arvorahan noin 50 miljoonaan euroon vuodessa. Hyvät juhlavieraat, yhteisöllisyyden rakentamiseksi on tärkeää järjestää ja pitää yllä erilaisia koko yhteisöä koskevia tapahtumia ja juhlia. Tämä koulukeskuksenne avajaisjuhla on hyvä esimerkki yhteisöllisyyden rakentamisesta juhlien kautta. Toivon, että te kaikki te lapset ja nuoret, koulun henkilöstö sekä kotijoukot pyritte omalta osaltanne aktiivisesti vahvistamaan tämän uuden koulukeskuksen yhteishenkeä ja luomaan oppimiselle ja kasvulle myönteisen ilmapiirin. Olette saaneet käyttöönne nykyaikaiset, terveelliset, turvalliset ja monipuoliset tilat, jotka tuottavat paljon oppimisen iloa ja mahdollistavat jokaiselle lapselle ja oppilaalle turvallisen ja ainutlaatuisen opintien. Haluan esittää sydämelliset onnitteluni teille kaikille, jotka olette tämän upean saavutuksen mahdollistaneet. Tällaisen suuren koulukeskuksen rakentaminen on Inarin kunnalta suuri investointi, joka kertoo arvostuksesta lapsia ja nuoria kohtaan. Se kertoo myös luottamuksesta tulevaisuuteen ja halusta rakentaa entistä kestävämpää ja hyvinvoivaa Suomea. Haluan toivottaa kaikille Inarin koulukeskuksen lapsille, nuorille ja aikuisille oppimisen ja työn iloa uudessa hienossa koulukeskuksessanne.